Elikkä tervetuloa Pikkumyyn meikkiosastolle. Ja tänään meikataan Pikkumyy. Ja meikkaajana toimii hyvä ystäväni Santeri. No niin, aloittakaas. Eli ensin hän vähän laittaa joka puolelle mitä se on? Jaa, se on meikkivoidetta. Hyvä. Hyvin aloitettu. Mitäs seuraavaksi? Hän vähän levittää sitä. Oikein hienoa. Jahas, nyt hän laittaa vähän puuteria koko naamaan niin kuin on tarkoituskin. Tiedätte varmaan miksi, ettei naama rasvoitu. No niin. Sitten hän näköjään laittaa kulmia. Ihanat tummat kulmat. Sehän on nykyään muotia. Tietysti hän te tiedätte sen, mutta kunhan vain kerroin. Jaha. Mitäs nyt seuraavaksi tulee? Varoitte sitä läikä. Okei, nytten tulee nähtävästi eyelineria. Ihanan paksut. Sekin voisi tulla muotiin ja ehkä se tuleekin tämän videon myötä. Jaha, vähän paksunnetaan ja tummennetaan. Erittäin kaunista. Nyt näköjään taivutetaan ripsiä. Kaunista. Selvä. Ja nytten niihin laitetaan ripsaria ripsiin, niin kuin onkin tapana. Kyllähän te senkin varmasti tiesitte. Niistä tulee kauniin pitkät ja tuuheahkot. Kyllä kelpaisi olla nyt Pikkumyy. Ja nyt on huulipunaa tiedossa. Hieno. Se näyttää ihan, että hän on avannut suunsa, mutta sehän on vain huulipunaa. Se on sitten tossa se, mistä se Sitten näköjään tulee huulikiiltoa huuliin. Ihanasti ne kimaltelee. Selvä. Tuleeko toista väriä? Ei näköjään. Selvä. No niin, eli tässä olisi se meidän Santerin tekemä Pikkumyy. Erittäin hieno. Eniten pidän ripsarista. Mutta joo, eli jos ette ole vielä tilanneet, niin tilatkaa tämä kanava ja peukut ylös. Heippa!